Porimatkalan seudun urheiluampujen puheenjohtaja Olavi Malminen. Skiitin ikäkausisarjoja ja naisten sarja ja liikuntavammaisten sarjoja ja SM-kilpailuja muutama erä tässä takana lauantaina, niin minkälaiselta kilpailu tähän mennessä vaikuttaa? Kilpailu on mennyt ihan hienosti tässä, kun sää on suosinut näitä kilpailuja ja osanottajan määrät on aika isoja. Se on ilahduttavaa. Ja kun tuota tulostaulua katselee tuolla, niin siellä on vihreällä merkitty näitä nuoria ja siellähän on pari taulullista nimeä, se on aina hyvä merkki. Se, niin tuossa jo introssa mainitsin sen, että olet Orimattilan seudun urheiluampujen puheenjohtaja ja ainoa laatuaan, eli lähes 13 vuotta puheenjohtajana olet ollut ja seura on perustettu 28. elokuuta 1996. Kukaan muu vielä puheenjohtajan tehtävissä ei ole ollut. Mites Olavi Valmiinen on hommissa näin pitkään viihtynyt? No kyllä, tässä tietysti on viihdytty. Tämähän on hienoa hommaa sikäli, että eihän tässä puheenjohtajalle ole jäänyt muuta kuin ruusujen kerääminen. Että muuthan ne on ansiot tehneet. Ja isompana hommanahan meillä tässä on tietysti ollut tämä rata-asia, jota nyt sitten on käytännössä sit on hoidettu koko tämä aika. Ja eihän se kunnossa ole tietysti vieläkään, mutta on se nyt ainakin paremmassa kunnossa kuin lähteessä. Ja sehän on jo aina jotakin, jos talkoissa ollaan siinä pisteessä, että lähtötilanne on huonompi kuin missä nyt ollaan. Silloin kun näitä ratoja on ryhdytty suunnittelemaan, muistaakseni tuossa 70-80-lukujen vaihteessa, niin silloin sinä ja Pentti Saloranta olette olleet niitä, jotka ovat radat tähän piirtäneet. Niin kun 30-40 vuotta niitä on rakenneltu ja suunniteltu, niin onko tämä Salolan ampumaurheilukeskus nyt semmoisessa mallissa, kun silloin aikanaan ajattelitte? No kyllä se varmasti on tulossa siihen pisteeseen, johon sitä on silloin ajateltu. Tässähän lähtökohtana on ollut se, että radat on oikeaa suuntaa. Ja se on erittäin tärkeää näille, varsinkin haulikkoradoille. Radat on suoraan pohjoiseen, eli koskaan aurinko ei sillä tavalla pääse häiritsemään ammuntaa. Ja nämä lähtökohdat on sillä tavalla, että nämä on kyllä muualta ulkomailta kotoisin sillä tavalla, että Saloranenpänä, joka aikanaan kierteli maailmaa paljon ja katseli näitä ratoja ja varmasti jo sillä silmällä aika pitkälle niitä ajatteli. Katteli silloin, että se ajatteli, että Orivattilaan tehdään sellaiset radat, jotka on sitten yli kylän. Ja nyt kun sitä katselee, niin loppujen lopuksi tietysti ympäristö rupeaa olemaan ihan hyvässä kunnossa, mutta tietysti se, että parikymmentä vuotta, kun tässä on nyt reilusti oltu ja enemmänkin, niin 30 vuotta tulee kohta täyteen, niin toisesta päästä hän rupeaa hajoamaan ja varsinkin näitä laitteistoja joudutaan taas uusimaan. Ja vielä tietysti se, että onhan nekin kehittyneet. Elektroniikka on tullut näihin mukaan, jota siihen aikaan ei ollut olemassa. Kaikki oli mekaanisia laitteita. Tällä hetkellä täällä Salolan ampumaurheilukeskuksessa on 4 trap-rataa, jotka toimivat myös skiitratoina. Kummin päin se on? Onko ne trap-ratoja, jotka toimivat skiitratoina vai skiitratoja, jotka toimivat trap-ratoina? No itse asiassa oikeastaan niin trap-ratoja on vaan 3, koska tuo nelosradaltahan puuttuu vielä trap-heittimet, siellä ei joku automaatti ja ykköstrapiheittimet, mutta skiittiheittimethän siellä on niin, että skiittiratoja on 4, niin kai tämä on sitten skiittirata paremmin kuin trap. Orimattilan seudun urheiluampujen historiassa niin on varmaan yksi merkkitapaus kilpailullisesti ylitse muiden, eli Satu Mäkelä-Nummelan olympiavoitto Pekingissä 2008 ja siitä yhtenä muistona täällä on olympiavoittajan tie ja silloin nelosradastakin päätettiin tehdä Saturata. Mites Saturadan rakentaminen tällä hetkellä on? No se on sillä lailla, että me on johtokunnassa tehty sellainen päätös, että nyt mitään investointeja me emme tänne radalle tee ennen kuin me saadaan lopullinen lupa sieltä. Valituksen alainen lupa, joka on tuolla Vaasan hallinto-oikeudessa ja meidän täytyy saada varmuus siitä, että meillä on kohtuulliset toiminta-ajat ja toiminta-edellytykset ennen kuin me voidaan ruveta näitä
ratoja tässä enempää rakentamaan, mutta ajatus on ihan selkeä siinä, että Nelosradalle tehdään saturata, joka on sitten sen hetkisen tiedon mukaan viimeinen tieto siinä tullaan käyttämään. Ja meillä on niin ajatuksena on sellainen, ja on jo vähän sitä ajatusta eteenpäinkin viety, että niin EU-hankkeena näitä on pakko lähteä viemään, koska ei meidän omat rahat ei näihin riitä, ja tuntuu, että kaupungin rahatkin on vähän, ainakin tällä hetkellä vähän tiukassa, mutta mikäli sieltä hallinto-oikeudesta saadaan sellaiset toimintamahdollisuudet, niin sitten me sen kyllä lähdemme heti käyntiin. Olevi Malminen, tuossa viittasit vähän kaupungin kanssa tehtävään yhteistyöhön, niin tässä viime aikoina tänne radan ympärille on noussut meluvallit aika ripeään tahtiin ja aika mittavakin meluvallit, niin minkälaista kaupungin kanssa tehtävä yhteistyötä täällä Orimattilassa on viime aikoina ollut? Kyllä me kaupungin kanssa on pärjätty hienosti, että täytyy oikeastaan kiittää kaupungin niin luottamusmiehiin kuin virkamiehiinkin siitä, että se asiat on saatu eteenpäin ja yhteishengessä niitä on koko ajan tässä eteenpäin viety. Ja kyllä kaupungilla on ymmärretty se, että ampumaurheilu on kuitenkin se ykkösurheilu Orimattilassa. Ja tietysti nyt sitten esimerkiksi näiden niin virkamiesten kuin luottamusmiestenkin asioita tietysti siellä on helpottanut tämä sadun kultamitali, joka on sitten vähän tuon Orimattilaa tässä esiin. Ja suurin näkyvä asiahan siitä nyt on tämä tie, joka tänne on tehty. Ja sanotaan nyt näin, että ne, jotka täällä trappia on ampuneet, niin ne ei ole kiinnittäneet niin kauheasti tähän huomiota nyt tähän viimeaikaisiin kehityksiin tässä. Mutta nyt kun tänäänkin meillä on nämä skiitin SM, tässä ikäkausi skiitin, ja nämä on ihmisiä, jotka yleensä eivät täällä ole käyneet, niin niiden suulla tässä nyt kuulee sitten kyllä ihastetta siitä, että radat on kunnossa ja paikat on ihan mukava tampu. Miten hyvin tämä innostus tähän talkootyöhön on Orimattilassa säilynyt ja Orimattilan seudun urheiluampujissa säilynyt? Eli tämä on kuitenkin aika pitkälle sitä talkoo-hommaa. Tätä ei vielä liiketoimintana ainakaan tähän mennessä ole pyöritetty ja ehkä ihan lähitulevaisuudessakaan pyöritetty. Ei varmasti pyöritetä, ja ainahan sitä tulee sitä uuttakin porukkaa, kun vanha lähtee pois näistä talkoohommista, mutta eihän se, kyllähän se aika harvojen kontollehan se jää. Tavallaan se näissä yhdistyksissä tänä päivänä tuntuu olevan, että se on se tietty joukko, joka niitä asioita hoitelee ja eteenpäin vie. Tosin meillä on nyt kyllä myöskin tuo nuorisoporukka, kun se on lisääntynyt, niin sieltä on tullut sitä apua, ja se on tietysti hieno juttu se. Olavi Malminen, Satu Mäkelä-Nummela, tähän mennessä ainut osulainen olympiamitalisti ja olympiavoittaja, niin tuleeko vielä seuraavaa? Kyllä, tulee varmasti. Mä luulen, että Satuhan on vasta parhaimmillaan nyt, ja Satuhan reenaa tuonne Lontoon olympiakisoihin, ja meillä on täällä muitakin, jotka tällä hetkellä maajoukkuessa on, jotka on panneet tähtäyspisteen Lontooseen. Ja en yhtään ihmettelisi, vaikka Lontoon jälkeen juhlittaisiin. Mä sanoin tuolla silloin siinä yleisötilaisuudessa, kun täällä Satun kunniaksi tuolla pidettiin tuo kaupungintalon aukiolla, niin mä sanoin silloin, että nämä joudutaan uusimaan, nämä lavat täytyy vaan tehdä vähän isompia sitten, kun Lontoon olympiakisat on ohi. Selvä, kiitoksia, ja jäämme odottamaan niitä olympialaisia. Kiitoksia.